ja hyvät radion kuuntelijat ja television katsojat. Tervetuloa seuraamaan tätä Suomen Euroviisujen loppukilpailua. Kohta on se hetki, jolloin selviää millainen ja mikä sävelmä sitten lähti edustamaan Suomea Hollantiin, tarkemmin sanottuna Haagiin, kolmantena päivänä huhtikuuta. Viime vuonnahan olimme mukana Tukholmassa sävelmällä Viuluukko. Siellä sen esitti pihasoittajat ja tänään sen esitti täällä Ossi Runnen studio-orkesteri. Eiköhän me taputeta tuolle Ossi Runnelle ja pojille pikkasen. Siellä reippaasti Ossi poika kumarsi tuttuun tyyliinsä ja näin päästään eteenpäin. Kilpailu oli tänä vuonna täysin avoin, toisin sanoen säveltäjä kuin säveltäjä sai ottaa osaa. Näin kävikin, että usea niin kutsuttu pöytälaatikkosäveltäjä vetäisi se laatikkonsa auki ja postitti kilpailuun oman sävelmänsä. Tämä tuotti tietysti myös paljon osallistujia. Yli 200 sävelmää oli mukana ja asiantuntija Raati valitsi niistä sitten 9 tähän loppukilpailuun. Ja sinne pääsi moni uusikin yrittäjä, joka on tietysti oikein hauska asia. Äänestyksen tulevat tänä vuonna suorittamaan alueraadit, joita on 7 ympäri Suomea. Niissä on yhteensä 105 jäsentä. Ja perheraadit voivat myös tietysti ottaa kynät ja paperit esiin siellä kotona ja pitää ihan ikioman äänestyksen perheen keskuudessa. Koska tämä on suora lähetys ja meillä on, tai ainakin pitäisi olla yhteys kaikkiin näihin alueraateihin, niin kokeillaanpa hieman, miten tekniikka pelaa. Otamme yhteyden Joensuuhun esimerkiksi tässä. Siellä on puheenjohtaja Pertti Hintikka. Kuuletko meitä? Kyllä kuulen. No mitenkä raati voi? Raati voi hyvin ja on valmiina ja täynnä mielipiteitä. Montako jäsentä sinulla on siellä mukana? Täällä on 10. 5 on Pohjois-Karjalan läänistä ja 5 on tuolta Kuopion läänistä. Jos tässä nyt saa sanoa, niin puolet on savolaisia ja puolet on pohjois-karjalaisia. Sehän oli aivan hieno asia. 10 pitää ollakin. Nimittäin raadit ovat tänä vuonna kokoisia. Riitä, mikä on läänien väestöluku. Ja sitten me emme vaivaa Joensuuta sen enempää, että pääsette siellä keskittymään itse tähän arvosteluun, vaan lähdemme näihin kilpailusävelmiin. Arpa valitsi ensimmäiseksi mustalaiskaravaanin. Sen on säveltänyt unkarilaissyntyinen Dezső Balog. Hän on nykyään Suomessa asustava, ja ennen kuin annan tämän esityksen lähteä käyntiin, niin esitin hänelle muutaman kysymyksen, kun hän toimii tässä myöskin priimaksena. Olet oppinut suomen kieltä aika hyvin. Oletko kauan ollut Suomessa? Melkein 6 vuotta. 6 vuotta. Mitä olet puuhailut? Olen täällä soittamassa ollut niin kuin kapelimäisesti omani orkesterin kanssa ja sitten konsertit olen miten nyt. Ja myös opiskelin täällä Suomessa Sibeliuksen akademissa. Oletko paljon säveltänyt? Olin tehnyt kappaleita, mutta en niin hyvin kuin se kappale ei ole onnistunut. Tämä kilpailukappale on mustalaiskaravaani. Onko se mustalaismusiikkia? Ei ole. Se on Eurovisio kilpailukappale. Siellä ainoa mitä on mustalainen. Se kuin minä itse olen mustalainen. Toinen kuin Anneli Sääri laulaa, kuka on tunnettu niin kuin mustalaiskappaletta aina laulaa. Onko tämä laulu sävelletty erikoisesti Anneli Sääriä varten? Joo. Ihan suora hänellä on sävelletty. Te olette työskennelleet sitten paljon yhdessä. Minä tunnen olen Anneli alusta, kun tulin Suomessa. Ja sen jälkeen meillä oli paljon esiintymyksiä. Konsertit, televisio-ohjelma. Viimeisen oli televisiossa mustalaislauluja nimillä ohjelma. Ja kun minä tunnen Anneli, joka vuosi enemmän ja enemmän paremmat. Mustalaiskaravaanin on sovittanut Jaakko Salo. Sanat ovat Tuula Valkaman ja sen esittää Anneli Sääri.
nuotiot syttyy kuin ennen vuosien mennen. Kuinka mun kansani voi sunnoittaa noille vain etuulien maa. Juokseni mun aina aurinko jää, surut pois kultamme taas säivittää. Kultaiset kielet on kitarassa, valkea tumma kuuleva. Vankkurit jatkaa ja jatkaa, taivaltaan ainaista matkaa. Mutta kun kerran ne taas seisottaa, luonnon lasten on yöllinen maa. Jäkseni mun aina aurinko jää, surut pois kiltamme taas säilyttää. Kultaiset kielet on kitarassain, valkea tumma kuulevain. Ai, jai, karavaani, minne teidän matkaan? Tänne vie vuoret, laksot, metsät, pellot, kaikki nää tutut lie. Hieri vankkurit on tuttu kuuma polttava tie. Jossain siellä tietä kulkee mustalaiskaravaani. Jai, jai, tararai, tararai, tai, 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 ai, jai, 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 ha, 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 ai, jai, jai, ha, ha, ai, jai, ha. Mustalais Karavaan. Laulun alusta kuulemma jäi hieman ääntä pois, mutta ainakin raatien kohdalla se ei kovin paljon merkitse, sillä he ovat kenraaliharjoituksessa kuulleet nämä sävelmät jo kerran. Pyydämme anteeksi, pieni tekninen häiriö. Kuitenkin päästiin sitten loppupuolella kappaletta kovastikin mukavaan vauhtiin, ja vauhdikasta jatkoa on luvassa, sillä toisena on Matti Siitosen säveltämä ja Veksi Salmen sovittama Pump Pump. Pääosan esittäjä Frediä hän ei paljon tarvitse esitellä, jotenka esitinkin pari kysymystä säveltäjä Matti Siitoselle. Säveltääkö Matti Siitonen vain Fredille? Ei kyllä. Kyllä minä sävellän monille muillekin. Ketkä esimerkiksi ovat esittäneet? Esimerkiksi Markku Aro, Pasi Kaunisto ja ainakin nämä ovat. On muitakin. Kuulin opintomatkana sinä olet tehnyt Eurovision loppukilpailuihin. Silloin esitit Lasse Mortensonin sävellyksen Varjoon suojaan. Se oli Viinissä kai, eikö niin? Juu, 67 oli Viinissä. Saitko sieltä kokemuksia niin paljon, että otit mukaan jotain tähän laulelmaan myöskin? No, tilanne ja on muuttunut 67, jos ajatellaan tätä hetkeä. Musiikkimaku on muuttunut, syke on muuttunut, kaikki. Mutta tietysti tuommoisesta on niin kuin etua, jos on kerran jo sen kokenut. Tietää, kuinka kova ruljanssi se on, sillä se on todella aika kova pala. Mikä sitten on sinun mielipiteesi yleensä näistä Euroviisuiluista? No, Euroviisukilpailut, niitä katsellaan valtavasti. Ihmisiä ympäri Eurooppaa ja ei niistä voi olla kuin yhtä mieltä, että onhan se loistava viihdeohjelma. Ja meidän Suomen kannalta ajatellen, niin pitäisi pystyä suhtautumaan vakavasti tähän kilpailuun. Pitäisi ajatella, minkälaisia mahdollisuuksia voi olla voittaa tällainen Euroviisukilpailu. Jos ajatellaan edellisen vuoden esimerkiksi Abba, joka meni jo Lahden toiselle puolelle. Minkälainen valtava taloudellinen voitto koko Ruotsille tämä asia on. Ja sitä, minun mielestäni tätä asiaa meillä ei ole tarpeeksi korostettu, että se on valtava asia joka mielessä. Siitä syystäköhän Ruotsi sitten luopui tänä vuonna osallistumista kokonaan? Jaa, sitä en osaa kyllä sanoa sitten.
mikä on heidän ajatuksensa sitten? Niin. Kuunnellaanpa sitten, mitä Freddy ja hänen ystävänsä saavat aikaan. Sovitus on Antti Hyvärisen ja sanat Veksi Salmen. Olipa siinä esiintyjäjoukkoa kerrakseen. Fredin lisäksi hän siellä olivat Titta, Anneli Koivisto, Irma Tapio, Aimo Lehto ja sovittaja Antti Hyvärinenkin tuolla pianon ääressä. Jos oli menoa tässä kappaleessa, niin varmasti sitä on myös seuraavassa, ainakin nimestä päätellen. Nimittäin seuraava on Posket hehkuu ja haitari soi. Sen tekijät ovat Matti ja Pirjo Bergström. Ja mitenkä tämä sävelmä syntyi? Pirjo heräs kai kello 4 yöllä ja rupes raapustaa jotain ja herätti mut ja mä olin hirveän vihan. Herkä hetki ei siis sattunut molemmille samaan aikaan. Ei, kyllä mä kai aloitin sen. Sitten me yhdessä sitä muokattiin kai ja Matti sitten tehtiin jokseenkin yhteistyönä noin sanat. Mistä sanat lähti liikkeelle ja mistä se idea syntyi? Ihan tosta juhannusfiilingistä. Mikä se vaan, ei missään voi olla niin kuin Suomessa. Me ei tieteen tahtojen tehty Euroviisukappaletta, vaan me odotettiin ja katseltiin, jos vaan tulee semmoinen kappale, joka olisi kiva lähettää sinne, niin sitten lähetetään. Mitä mieltä muuten olette Euroviisuiluista? Ovatko ne tarpeellisia? Musta tuntuu, että ne on saanut suhteettoman suuren merkityksen. Se on kyllä hirveän kiva, mutta
Mutta niin pitäisi suhtautua niin kuin pikkupoikien painiin. Ilmeisesti sen ympärillä pyörii aikamoinen bisnis, mutta siis kyllä se on vain yksi osa musiikkitapahtumia. Sinne on tullut liian paljon standardin musiikkia, joka on... Kaikki kappaleet on hyvin paljon toistensa kaltaisia. Eikö se alun perin ollut niin, että piti joka maa tuoda niin kuin vähän omaa sinne, oman maan tuulahduksia? Paula Koivuniemi esittää tämän kappaleen, mutta mukana on myös Jousikvartetti. Onko se vain erikoisuuden tavoittelua? Ei se ole erikoisuuden tavoittelua. Miksikä sitä voisi oikein luonnehtia? Se on kai jonkunlaista leikkimieltä, että Paula Koivuniemi laulaa tuommoista shottisjenkkaa ja sitten arvokkaasti Jousikvartetti säästää sitä. Ja siinä on semmoista pientä hulluttelua takana. Rannan koivusta juhannusaattona oksat on pirttiin tuotu. Saunan portailla naapurin kanssa on juhannussahtia juotu. Tyynyn alla seitsemän on kukkaa. Koivut tuoksuu ja pellava päisen tytön kosket hehkuu haitari soi. Aitassa ottaa polkua katsoo, haitari vain yössä soittaa. Kyllä se neidon kaihon äitikin tietää ja vielä muistaa. Taikoja tehden juhannusyönä, tyttö sulhasi ja unehensa ottaa. Tuohesta on sormus tehty. Heinän korressa metsä mansikoita taasen haitari jossakin soi. Metsä se tuoksuu, tyttö vain istuu aitassa ja yksin odottaa. Neito se tietää kaihon syyn, yhtä tiettyä vain hän ottaa. Savotasta tulevaksi ottaa, tummakulmaista tuttua poikaa. Käkisee kukkuu häitä, käkisee kukkuu ja haitari soitto se järveltä kylille kiiri. Kun armaani saapuu taijat, ne joutaa nuoren pien tyttöjen aittaan. Käkisee kukkuu häitä, käkisee kukkuu ja haitari soitto se järveltä kylille kiiri. Kun armaani saapuu taijat, ne joutaa nuoren pien tyttöjen aittaan. Näin veteli siis Paula Koivuniemi ja tuo Finlandia-kvartetti. Uudistetussa matematiikassakin kuulemma kolmosen jälkeen tulee edelleen nelonen, niin täällä meilläkin. Neljäntenä kilpailukappaleena on aivan uusi tulokas näissä säveltäjien joukossa, nimittäin Matti Laakso. Laulun nimi on Myyty mies, mutta mikä mies sitten on tämä Matti Laakso? Hän on ammatiltaan pankkivirkailija ja poikamies. Onko pankkivirkailija nyt kiristyneen rahatilanteen vuoksi vai mistä syystä ottanut sävelmälleen nimen Myyty mies? No ei millään muotoa siitä syystä. Se oli hiton hyvä nimi ja mä otin sen siksi. Ja se sitten tuli pöllähti sieltä tekstistä suoraan. Niin, tekstissähän on oikeastaan selvitetty pikkasen semmosia nuoren miehen kokemuksia. Onko ne omia kokemuksia? No jaa, ei nyt aivan omia kokemuksia, mutta ehkä sieltä joku omakin löytyy. Tarkoitus oli tehdä vaan iloinen ja lepponen laulu. Eiköhän tämä semmonen ole sitten. Oletko säveltänyt aikaisemmin? Joo, olen jo pitemmän aikaa. Ensimmäisiä lauluja tein jo vuonna 1967-1968. Ja niitä on sitten pikkuhiljaa kertynyt lisää. Onko niistä levytetty aikaisemmin mitään? Ei yhtään. Milläs mielellä sä nyt lähdit mukaan kilpailuun? No, nyt lähdin sillä mielellä, että tästä jotakin tulee. Mitä nyt näinkin pitkälle meni, niin kyllä mä oon tosi iloinen ja iloisesti yllättynyt. Saapa nähdä.
No miten Mikko Alatalo tuli esittäjänä mieleen? No Mikko tuli heti mieleen. Tuntui tosiaan, että tämä oli just sellainen kappale, joka istuu Mikolle ja näin se onkin. Ja Mikko tuntui kovasti tykkäävän tästä kappaleesta mielellään sen esitti myös. Sinut ensi kertaa tapasin. Oi voi yksinäistä poika, mitäs teet, kysyi hän. No eihän mä mitään, kai tulla voi mukaan. Jos sä lähdet sinne, minne menen minäkin. Hän hiukan katsoi noin mun silmiin sinisiin. Nyt mies ihan heti oli niin. Kunnes sisään astuimme hänen huoneeseensa valkoiseen. Mä tuumin, kävi hän tsäkä, hän nauroi, taidat olla tahraton. Mut otin ja sillä välin hyvin, mä tulen ihan kohta takaisin. Niin hän tulikin, minä putosin, en ollut nähnyt mä mitään kauniimpaa. Aivan hulta, rakkauden tulla. Tahdoin sinulle antaa, syömeni antaa, näin sen menetin. Yksi, kaksi menetin. Niin kuin nainen osaa, hän pisti minut swingaamaan. Vastaan en pannut poikuuden peltä, tuoletoma ohi on. Niin pitäkin olla, että kaikki on hyvin, kun hän joka päivä viettelee mun uudestaan. Välin katsoin silmiin sinisiin, nyt mies joka kerta olen niin. Aivan hulla, kun rakkauden hulla. Mä tahdoin sinulle antaa, syömeni antaa. Näin sen menetin. Yksi, kaksi menetin. Vielä kerran pojat! Aivan hullan. Rakkauden tullaan sun. Mä tahdon sinulle antaa, syömeni antaa. Näin sen menetään, mielelläni menetään. Melkoisen shubidubijoukon olivat Kai Westerlund ja tuo TV:stä juontajanakin tuttu Mikko Alatalo koonneet ympärilleen. Soittimista erikoislaatuisin lienee ollut tuo neulekonemainen soitin tuossa etualalla. Se on nimittäin steel guitar, eli teräskitar. Näin siis Tampereen suunnasta tuttu Mikko-poika selvitti osansa, ja Tampereelta on myös seuraava säveltäjä. Nimittäin numerolla 5 on suosioon pyrkimässä sävelmä nimeltään Neidon ryöstö. Sen on tehnyt AHA-teatterin kapelimestarinäyttelijä Jukka Siikavire. Ja häneltäkin kysyttiin, että millä mielellä hän on lähtenyt mukaan. Tekemään mahdollisimman korkeatasoista viihdettä, käyttäen kuitenkin kansanperinteen aineksia pohjana, mistä ponnistaa. Kuinka tärkeä on tekstin osuus? No, pelkästään jo siitä syystä teksti on tärkeä, että se iskelmätekstiksi on harvinaisen korkealaatuinen ja kielellisesti rikas. No kumpi syntyi ensin, Erkki Mäkisen teksti vai sinun sävellyksesi? Teeman tein ensin. Minä ja Mäkinen kirjoitti aiheesta runon ja sitten yhteistyössä sorvasimme siitä lopullisen laulutekstin. Miten luulet tällaisen sävelmän vetoavan kansainväliseen yleisöön? No, en olisi tehnyt tätä työtä, jos en itse uskoisi siihen. Mitä mieltä olet Euroviisuista yleensä? Ohjelman muotona se lopullinen kansainvälinen loppukilpailu on kyllä,
Se on kyllä niin paisuteltu, että sisältönä on vaan kuitenkin muutama hassu viisu ralli, että sillä rahalla kyllä ehkä saisi kansojen eri musiikkia käsittelevän ohjelmasarjankin jo varmasti. Ja taiteellinen taso ei ole kyllä ollut oikein mistään kotoisin. Neidon ryöstön on sovittanut Kari Komppa, sanoittanut Erkki Mäkinen ja sen esittää Kirka. Laukkaavat hevoset, kaksi hahmoa halki aamun ratsastaan. Ehtiikö turvaan pakkaajat virras, itsun aamun ratsut kiiruhtaa. Kaksi ratsua yli virran käy, laukeena kaksi ratsastajaa. Neidon käsi koskettaa, naurahtaa sanaton mies. Kaksi ratsua yli virran käy, yksi on matka, yksi on aamu. Virran vesi helkähtää, kimmeltää suvinen maa. Juomitti malja, matkaajat virrasta. Kahluu paikalla ratsut aamun hirnahtaa. Ruumista polttaa yöllinen taivallus. Missä viipyy takaajajan? Kaksi ratsua yli virran käy. Laukeena kaksi ratsastajaa. Neidon käsi koskettaa, naurahtaa sanaton mies. Kaksi ratsua yli virran käy, yksi on matka, yksi on aamu. Virran vesi hölkähtää, kimmeltää suvinen maa. Kulkijain kylme, aurinko nousee, vielä lepäävät kaikki taka-ajajaan. Ylitse virran, yhden kuule, neito kansainvaisen ryöstäjän. Kaksi ratsua yli virran jäi, laukeena kaksi ratsastajaa. Neidon käsi koskettaa, naurahtaa sanaton mies. Kaksi ratsua yli virran jäi, yksi on aamu, yksi on aika. Virran vesi helkähtää, dimmeltää suvinen maa. Kaksi ratsua yli virran käy, yksi on matka, yksi on aamu. Virran vesi helkähtää, dimmeltää suvinen maa. Kuudennen sävelmän tekijä on ehkä tunnetuin tämän illan säveltäjistä. Hän on Aarno Raninen. Ja viisu on saanut nimekseen Joiku. Arskaa ei ole paljon TV:ssä näkynytkään, jotenka mitähän mies oikein on puuhailut viime aikoina. Oletko tällä hetkellä säveltäjä, sovittaja, muusikko, laulaja vai mikä on päätyäsi? No viimeksi mainittua lukuun ottamatta ehkä kaikkea, lähinnä sovittaminen on päätyötä, päätoimistotyötä, eli äänilevyjen taustoja ja niiden äänilevyjen tuottamista myöskin tietysti. Niin sinähän olet siis levyyhtiön palveluksessa? Kyllä joo, kyllä. Mistä sitten lähti ajatus ottaa punaiseksi langaksi tähän sävelmään Joiku? No, mä tein muutama vuosi sitten semmoisen Lappi-aiheisen fantasiamusiikin TV-ohjelmaa nimeltä Orjan poika, ja tuli kierrettyä tuolla Lapissa ja näitä kuunneltua joikuja. Ja tietysti jos ajatellaan, että päämääränä on niin kuin edustussävelmän tekeminen, niin onhan se kiva, jos niin kuin tuommoista kansallista eksotiikkaa voidaan kytkeä mukaan. Tulipa sellainen pikku juttukin tässä mieleen viimevuotisesta, että Rovaniemen raatihan ratkaisi, että viulu-ukko voitti.
ei tästä jo ollenkaan ole siis johtunut se, että olet apinaiheeseen mennyt. No ei, ei sinänsä, mutta terveisiä joka tapauksessa Rovaniemelle. Tämän Aarno Ranisen sovittaman ja säveltämän laulun on sanoittanut Monika Aspelun, joka myös esittää sen. Seitsemäs sävelmäkin on Lapin aiheinen, tai ainakin sitä sivuava. Sen tekijä on mainosmies Martti Pohjalainen, ja sävelmän nimi on Ruska. Mitä sitten tämmöinen mainosmies-säveltäjä oikein tekee mainostoimistossa? No säveltäjähän voi tehdä hyvin paljonkin. Muun muassa tietysti säveltää mainosmusiikkia. Voi tehdä kyllä hyvin paljon muuta tosiaan kuin säveltää. Mun kohdallahan on niin, että sävellystyö on semmoista sivuhommaa. Mutta mä toimin itse filmituottajana ja silloin mulla on tietysti eduksi, että niihin filmeihin, joita mä rakentelen muuten, mä voin myöskin tehdä musiikkia. Ja sitten mä teen tietysti myöskin laulujen sanoja, jos mä teen jonkun laulun tai sävelmän mainosfilmiin. Kumpi tässä Ruskassa syntyy ensin, sävelet vai sanat? Sävel. Ja Juhavat Vainio tuli sitten sanottajaksi, vaikka itsekin teet sanoja. No joo, se kävi sillä tavalla, että me soitin Juhalle tämän kappaleen puhelimessa. Ihan kuullakseni vaan, mikä on niin kuin Juhan mielipide. No, sitten Juha ilmoitti, että tehdään tuohon sanat, johon mulla ei sitten ollut mitään sanomista. Eli mulla ei ollut sanojen tekemistä, kun Juha sanoi, hän tekee. Asia selvä. Nyt on käynyt niin, että tässä on kaksi Lapin aiheesta laulua jopa peräkkäin. Luuletko, että vaikuttaa positiivisesti tai negatiivisesti sinulle?
tämä asia? En mä osaa sanoa siihen mitään. On se Lappi niin laaja, että kyllä sieltä kaksi laulua löytyy. Kun olet itsekin laulaja, niin miksi et esitä itse tätä kappaletta, vaan olet valinnut Markku Aron? No, kyllä kai se on niinku enemmän niiden nuorempien laulajien hommia. Markkuhan on kehittynyt laulajana kovasti. Ja Markku on mun mielestä henkilökohtaisesti mun mielestä sopiva esittämään tätä ilman mitään muita perusteita. Voisin lempeämmin. On aika tullut mulle siitä kertovan luulen, tuntuin tuulen. Aika polttavan tuskan, aika on ruskan. On aika tullut mun näin täytyy hyvästi heittää, kyhelet peittää. Sillä saanut et tietää, viimeisen kerran tieni pois viedään. Koska nauraen taas muistelet, kun ensi kerran nähtiin. Haaveleensä katselet ja sillä suuntaa tähtiin. On aika tullut itket, jos vain saisit sä merkin, kun olet herkin. Kaikki, jos olis toisin, kertoa voisin. On aika tullut, kerron hetken, ero vain kestää, tahdo et estää. Sillä saanut et tietää, viimeisen kerran tieni pois viedään. Koska mun on kylmä, vaikka on sun läheisyytes lämmin. Kaiken kertoa mä voisin lempeämmin. On aika tullut mulle siitä kertovan tuulen, tunturin tuulen. Aika polttavan tuskan, aika on ruskan. On aika tullut mulle, näin täytyy hyvästi heittää, kyydelle peittää. Etten saisi sä tietää, viimeisen kerran tieni pois vietää. Ruska! Eipähän se pohjalaisen Martti ihan kokonaan sitä laulamista osannut tuolla pianon ääressä jättää. Tuli muutama tahti sieltä vedettyä. No niin, ja sitten viimeistä edellinen sävellys. Se on Kan Kan. Sen tekijä on tavallaan ammattilainen, tämä Paul Fagerlund, nimittäin työskentelee levyyhtiössä sovittajana. Sovittajana ja muusikkona olet seurannut säveltäjän työtä varmasti melko läheltä. Siitäkö johtuu, että nyt olet mukana myös säveltäjänä? Tietysti osittain johtuu siitäkin, mutta me ollaan Joukon, Kostin ja Paavun kanssa tehty yhteistyötä tässä pitemmän aikaa. Ja molemmat ajateltiin, että yritetään nyt kerran lähteä mukaan kilpailuunkin. Minkä verran olet itse säveltänyt? Mä oon säveltänyt ehkä noin 20-30 kappaletta. Osa niistä on levytetty ja osa ei. Koska työskentelet levyyhtiöiden parissa, niin kysyisin noin yleisesti, mitä mieltä levyyhtiöt ovat Euroviisuuduista? Mä luulen, että levyyhtiöt ovat erittäin positiivista mieltä, koska tai sanotaan niin ensinnäkin, tämä on ehkä tärkein keino markkinoida suomalaista kaupallista musiikkia ulkomaille, tai semmoinen henkireikä nimenomaan siihen tarkoitukseen. Ja onhan se yleensäkin kaupallinen kilpailu ja edistää levyjen myyntiä. Miten sitten tämä laulu syntyi oikein? Mistä se sai alkunsa? Oikeastaan se tapahtui sillä lailla, että mä sävelsin semmoisen pienen pätkän
yhtenä aamuna kotona ja siihen sattumalta tuli sellainen tietynlainen aihe, joka toistui siinä useamman kerran. Ja sitten mä esitin Veksi Salmelle tämän aiheen ja hän kekkasi sitten siihen nämä tietyt kaksi sanaa, kankaan. Ja tästä sitten saatiin semmoinen isomman kappaleen aihe sille. Tämän rallin esittävät siis Jouko, Kosti ja Paavo. Sanat ovat Veksi Salmen ja sovitus tietysti Fagerlundin oma. Viimeisessä esityksessä on, kuten kilpailumme alussakin, hieman kansainvälistä leimaa myöskin mukana. Laulun Tillsammans med barn, sanat on nimittäin tehnyt norjalaisneitonen Inga Tomeseen. Nykyään hän kyllä asustaakin Suomessa, on täällä ollut jo 4 vuotta. Tämän 9. laulun säveltäjä on pesun kestävä suomalainen, nimittäin eräs näistä uusista löydöistä, musiikin opiskelija Lasse Mirsch. Sinä olet musiikkiliikkeen omistajan poika ja opiskelet musiikkia. Mikä on päämääräsi tulla liikemieheksi vai muusikoksi? No sitä mä en ole vielä päättänyt, koska mulla on sen verran aikaa vielä miettiä tätä asiaa. Että mä opiskelen sekä kauppaopistossa että musiikkia. Oletko säveltänyt paljonkin? No, parisen vuotta mä oon säveltänyt. Ja just niin kuin Ingan kanssa paljon ollaan tehty yhteistyötä, että hän on sanottanut sit näitä. No, minkälaista musiikkia? Onko tämä tyypillistä tämä sävelmä, mikä tänään esittää? No ehkä se vähän poikkeaa, koska se on aika paljon folk-pohjalla ollut tämä aikaisempi musiikkia. Ja aika paljon tämmöisen improvisaation kanssa ollut tekemisissä. Että tämä on ihan sovitettu alusta loppuun saakka. Että. No miten tämä sävelmä oikein syntyy sitten? No joo, ehkä. Improvisaation kautta lähinnä just, että mä just mielellään pienon ääressä improvisoin, niin että siitä ehkä joskus saa jotain ideoita sitten, kun kirjoittaa pahville. Entäs tämä sanallinen puoli? Annoitko siihen Inga Tomesenille
tipsejä vai tekikö hän sen ihan itsenäisesti? Joo, Inga on sanottanut kyllä tämän ihan kokonaan itse, että hän on ollut tämmöisessä lasten tarhassa töissä, että tämä lauluhan kertoo näistä lapsista, että sieltä hän on lähinnä sanonut näitä idean tähän lauluun. Siis alun perinhän minä tätä Euroviisiin varten, minä tätä säveltänyt, vaan se oli jo valmiiksi tehty ja se oli alkuperäiskieltä englanniksi tehty. Jaha. Nyt se on käännetty sitten ruotsin kielelle ja joo. Sellaisena myöskin esitetään. Joo. Näin on siis sävelmät kuultu ja nyt on raatien ja arvostelun vuoro. Meillä on täällä Pasilan studiossa oikein tietokoneen avulla toimiva laskentataulu, johon ilmestyvät kunkin sävelmän saamat pisteet suoraan yhteen laskettuna edellisen raadin antamien pisteiden määrään. Näin siis tilanne on tiedossa koko ajan sitä mukaan, kun pisteitä annetaan. Lopulliset sijoitukset ovat nyt siis alueraatien käsissä. He istuvat 7 eri pisteessä ympäri Suomea. Rovaniemellä ovat edustettuina Oulun ja Lapin läänit, Seinäjoella Keski-Suomen ja Vaasan läänit, Tampereella Hämeen lääni, Joensuussa Pohjois-Karjalan ja Kuopion läänit, Helsingissä Uudenmaan lääni, Kouvolassa Kymen ja Mikkelin läänit ja Turussa Turun ja Porin sekä Ahvenanmaan läänit. Muuten sääntöjen mukaan raadin on oltava hyvä läpileikkaus alueen väestöstä. Varsinaisia musiikin ammattilaisia ei raadissa saa olla mukana. Ja jokaisella raatilaisella on 1-5 pistettä annettavana jokaisesta laulusta.
No niin, sitten kai raadit ovat valmiina ja voimme lähteä kuuntelemaan, mitä sieltä saapuupi tänne Helsingin päähän. Ensimmäinen raati on Rovaniemi. Siellä on 14 jäsentä ja puheenjohtajana on Esko Kähkönen. Hyvää iltaa, Rovaniemen raati. Hyvää iltaa, Helsinki. No niin, ennen kuin ruvetaan suorastaan kirjaamaan näitä pisteitä, niin kysytäänpäs, onko teillä tietoa, mikä on tilanne tässä Arctic-rallissa parasta aikaa? Rallissa on tilanne se, että ollaan 7 tunnin tauolla ja pojat ovat nukkumassa ja tuskin kuuntelivat näitä viisuja, mutta sen sijaan rallasivat päivällä aika tavalla. Ja tämänhetkinen tilanne on se, että kärjessä on Tapio Rainio, sitten Hannu Valtaharju ja Pauli Toivonen on kolmantena. Leo Kinnunen, Simo Lampinen ja Hans Laine muun muassa ovat keskeyttäneiden joukossa. No niin, hyvin oltiin ajan tasalla siellä Rovaniemen studiossa. Ja sitten ruvetaan antamaan vaan pisteitä, eli ensimmäiselle laululle, mitä tuli? 49 pistettä. 49 pistettä. Ja sitten toinen laulu. 52. 52. Ja kolmannelle? 23. 23. Neljännelle? 31. 31. Ja viidennelle? 50. 50. Kuudennelle? 36. 36. Ja seitsemännelle? 40. 40. Ja kahdeksannelle? 40. 40 tasaisesti. Ja yhdeksännelle? 26. 26. Ja nyt, jos oikein tulkitsen tilanteen, niin siellä sai eniten pisteitä, eli 52, laulu numero 2. Sitten on vuorossa Seinäjoki, ja siellä on nainen puheenjohtajana Hely Laurio. Hyvää iltaa, Seinäjoki. Iltaa, iltaa. No näin, kun on nainen puheenjohtajana, niin onko myöskin naisten ylivoima siellä raatilaisten joukossa? No raati on aika tasapäinen. Meillä on 7 naista ja 8 miestä. No oli kuitenkin yksi mies enemmän. No sen korvaa se, että puheenjohtaja todellakin on nainen. Mennäänpä suoraan sitten siellä myöskin pisteisiin, eli pisteet laululle numero 1. 51. 51 tuli ensimmäiselle ja toiselle. 46. 46. Kolmannelle. 25. 25. Neljännelle. 55. 55. Ja viidennelle. 36. 36. Ja kuudennelle. 38. 38. Ja seitsemännelle. 49. 49. Ja kahdeksikolle. 31. 31. Ja yhdeksikölle. 28. 28. Heli, oliko oikein, jos sanon, että myyty mies sai teiltä eniten pisteitä? Näin oli. Kiitoksia, Seinäjoki. Me siirrymme eteenpäin. Ja seuraava raati meillä onkin Tampere. Nyt silmät ja korvat Tampereelle. Siellä on puheenjohtajana Olavi Pietilä. Ja raati istuu siellä varmasti ojennuksessa jo valmiina, jotenka yhdistetään tästä Tampereelle. Ja tämä raati ei ole yksinomaan Tampereen raati, vaikka se istuukin täällä Tampereen Tohlopissa, vaan me olemme kokoontuneet kautta Hämeen tänne. On Lahden seudulta ja myös täältä Pirkanmaalta väkeä koolla. No niin, jos otetaan sellainen pieni voimisteluliike kumminkin sinne Tampereen raatiin päin ja pyydetään niitä nostamaan käsi ylös, jotka ovat alle 25-vuotiaita. Noin, heitä on 7 kappaletta täällä ja tämähän perustuu tuohon väestölaskentaan, jonka koko tämä raatien valinta on pohjautunut. Oikein on siis toimittu ainakin siltä osin ja uskomme, että oikein hienosti on muutenkin valittu jäsenet. Teillähän oli ilmoittautuneita oikein ennätysmäärä. Oletko laskenut? Tarkkaan emme laskeneet, mutta niitä oli noin 2500 lähemmäs, jotka halusivat tulla tähän raatiin mukaan ja 15 heistä nyt sitten on täällä istumassa tänä iltana ja kuunnellut. No, pistäpä sitten vaan tuo äänestysmenettely käyntiin. Ja ensimmäinen laulu, Mustalaiskaravaani, minkälaisiksi me arvostelemme sen täällä? Siinä tulee 4 ja 3, yhteensä kertyy 43 pistettä. 43. Kyllä. Ja sitten laululle 2,
minkälaiset pisteet raati antaa. Siinähän tuleekin oikein reilusti vitosia rävähti sieltä ja nelosia. Tämä tekee yhteensä 63 pistettä. 63 sai pump pump. Ja sitten posket hehkui, kuinka ne hehkui tällä raadissa. No, siitä ei paljon herunut. Siellä on ykkösiäkin aika paljon. 23 kertyy tästä pisteitä. Siis 23. Ja sitten laululle numero 4, myyty mies. Siinä tulee vitosia, nelosia, kolmosia. Sihteeri, mitäs tästä kertyy yhteensä? Siitä 56 pistettä. 56 pistettä laululle numero 4. Siis 56. Ja sitten neidon ryöstö, minkälaiseksi se arvosteltiin täällä. Siinä tulee ykkösiäkin, hajotusta on neidon ryöstö. 35 pistettä yhteensä. 35 pistettä. Kyllä. Ja sitten joiku, joka oli laulun numero 6. Siinä tulee kakkosia aika paljon, mutta nelosia myös. Tämä tekee yhteensä 44 pistettä. 44 pistettä. Ja sitten laulu numero 7 kertoi ruskasta. Minkälaiseksi arvostelemme sen täällä? Siinä on vitosia, nelosia on aika tavalla, kakkosia. Mitäs tästä tulee pisteet? 49 keräsi ruska. 49 pistettä. Kyllä. Ja sitten toiseksi viimeinen, laulu numero 8. Arvostellaanpa se tässä. Nelosia tuli siellä aika tavalla, kakkosiakin. 46 pistettä yhteensä. 46 pistettä. Kyllä. Ja sitten laulu numero 9. No siinä on ykkösiä oikein roima rivi. Ja kakkosia. 19 jäi pisteeksi tälle viimeiselle laululle. Siis 19 pistettä. Kyllä. Täytyy sanoa, että hyvin tasapuolisesti siellä annettiin pisteitä, vaikka mukanahan oli sieltä omasta läänistäkin säveltäjä, eli tamperelainen. Sävelmä ei kuitenkaan saanut eniten pisteitä. Ja tällä hetkellä johdossa on sävelmä numero 2, eli pump pump. Ja sitten me kiitämme Tamperetta, kiitoksia paljon. Siirrymme eteenpäin, eli Joensuuhun. Siellä on puheenjohtajana Pertti Hintikka. Hyvää iltaa, Pertti. Hyvää iltaa. No niin, sinä varmasti puheenjohtajana voit kertoa, että mistä päin raatilaiset ovat kotoisin. No, raatilaisista puolet on tuolta Kuopion läänistä, puolet on täältä Pohjois-Karjalan läänistä ja etäisin osanottaja on tullut Iisalmen pohjoispuolelta Vieremältä saakka. No niin, ja sitten vaan ruvetaan antamaan pisteitä. Sävelmälle 1. 27. 27 pistettä. Ja sävelmälle 2. 38. 38. Ja sävelmälle 3. 16. 16. Sävelmälle 4. 31. 31. Ja viitoselle? 29. 29. Ja samaten kuutoselle 29 myös. Samat pisteet, 29 ja 7. 40. 40 sai ruska. Ja 8. 28. 28. Ja sitten 9. 8. 28. 28. Ja sitten 9. Tulivat tänne kirjattua ja tällä hetkellä edelleen on johdossa sävelmä numero 2. Ja mikäli näen oikein, oli 199, niin kuin ne pisteet siellä taululla olivat. Siirrymme eteenpäin ja hyvin tänne eteläisiin tunnelmiin. Yhdistämme täältä Pasilasta hallistudiolle, jossa istuu Uudenmaan lääniä edustava raati. Ja tässä raadissa on 22 jäsentä, joista muuten vanhin on 54-vuotias ja nuorin viettää tänään 16-vuotis syntymäpäivänsä. Meillä täällä Uudenmaan raati on kuullut nämä laulut ja kai nuo mielipiteet ovat jo selvillä. Me olemme valmiit antamaan täältä pisteet. Pisteet sävelmälle numero 1. Ja täältä Uusimaa näyttää olevan hurjassa vauhdissa, koska varsin korkeita nelonen näkyy olevan hallitseva ja pisteitä tulee yhteensä 87. 87 pistettä. Kyllä oli. Ja sitten saanko pisteet sävelmälle numero 2. Ja sama hurja tahti näyttää jatkuvan. Viitosia on runsaasti pari ykköstä.
kolmonen ja kakkonenkin sieltä löytyy ja pisteitä kerrassaan 90. 90 sai sävelmä numero 2. Kyllä sai. Ja saanko pisteet sävelmälle numero 3? Ja tässä tuo tahti näyttää jo muuttuvan pienempään päin. Ykkönen ja kakkonen hallitsevat tätä sävelmää ja kolmonen sai yhteensä 41 pistettä. 41 pistettä siis. Kyllä. Ja saanko pisteet sävelmälle numero 4? Tässä on ykköstä eturivissä aika hurjasti ja muualtakin sitä nousee. Jokunen viitonenkin on, mutta pisteitä yhteensä 49. 49 pistettä. Kyllä oli. Ja sitten saako pisteet sävelmälle numero 5? Ja sävelmä numero 5 saa ainoastaan 2 5. Ykköstä on niin nelosiaan paljon ja sävelmä numero 5 saa yhteensä 66 pistettä. Siis 66 pistettä. Kyllä. Ja sitten pisteet sävelmälle numero 6. Enää ei ole sitä alkukappaleiden hurjaa vauhtia. Numerot ovat paljon pienempiä, ykköstä, kakkosta. Kakkonen lienee hallitsevin. Ja yhteensä noita pisteitä on 70. 70 kuitenkin tuli kasaa, koska muutama viitonenkin oli joukossa. Kyllä oli. Ja sitten pisteet sävelmälle numero 7. Ja tämä seiskakin keräsi muutaman vitosen ja onpa sillä ykkösiä ja niin poispäin. Ja yhteensä noita pisteitä on 68. Siis 68 pistettä. Niin oli. Ja sitten viimeistä edellinen sävelmä, sävelmä numero 8. Pisteet ykköstä on, mutta löytyy myös vitosia ja kakkosta. Siinä on tuosta vähän kaiken näköistä. Yhteensä tämä sävelmä numero 8 keräsi 50 pistettä. Siis... Anteeksi, saan kerran vielä. 50 pistettä sävelmälle numero 8. Siis 50 pistettä. Kyllä. Ja sitten viimeinen sävelmä, sävelmä numero 9, pisteet. Ykkönen näyttää olevan aivan ylivoimaisesti hallitseva. Ja pisteitä tämä sai yhteensä 37. 37 pistettä. Ja kyllä. Ja tämän mukaan tämä sävelmä numero 2 sai tästä Uudenmaan raadista eniten pisteitä ja tuo mustalaiskaravaani, eli sävelmä numero 1, toiseksi eniten. Vähiten sai tuo sävelmä numero 9. Kiitoksia sinne hallistudiolle oikein paljon ja me riennämme sitten jopa täältä suoraan Kouvolaan ja kysymme, kuuleeko Kouvola meitä? Hyvää iltaa. Iltaa, iltaa. Ja siellä on Juhani Toijanniemi, ilmeisesti tämä ääni, joka kuului. Terveppä vaan mieheen. Terve, terve. Miten teillä on iltapäivä siellä sujunut? No mikäpäs tässä. Tässä on kuunneltu näitä kappaleita moneen otteeseen ja kyllä meillä nämä pisteet täällä alkavat olla jo varsin pitkälle selvillä. Lähdetään vaan sitten niitä keräämään, eli sävelmälle numero 1, paljonko tuli? Ykkönen sai 37 pistettä. 37 ja 2. 46. 46. Ja kolmas sai 23 pistettä. Kolmas sai 23 pistettä. Ja neljäs? 33. 33. Ja viides? 48 pistettä. 48. Ja kuudes? 35. 35. Ja seitsemäs? Sama 35. Sama 35. Ja kahdeksas? 38 pistettä. 38 pistettä. Ja viimeinen yhdeksäs? Se sai 31 pistettä. 31 pistettä. Näin on siis Kouvola antanut pisteet. Kiitoksia teille. Ja tilanne taululla on edelleenkin se, että numero 2 on johdossa ja pisteitä on saatu kasaan 335. Sitten viimeisen raadin pisteet. Me yhdistämme täältä oikein kuvien kanssa tuonne Turun suuntaan. Siellä on Juhani Laveen ja raatilaiset valmiina.
Hyvää iltaa, Turku. Hyvää iltaa. Me olemme kiitoksia viimeisenä, mutta emme tiedä, pystymmekö ratkaisemaan enää tätä kovaa kilpailua. Meillä on täällä koko joukko ihmisiä koolla, 16 läänin me eri alueilta, ja mukana on myöskin Ahvenanmaan edustaja. Naisia on 8 ja miehiä toiset 8 eri ammattialoilta. Kiitoksia. Pannaan vaan pisteäänestys käyntiin, koska ollaan tässä vähän jäljessä. Ja me lähdemme liikkeelle kappaleesta numero 1, Mustalaiskaravaani. Paljon kannatte? Tulee kaiken kaikkiaan 59 pistettä. 59 pistettä sai sävelmä numero 1. Ja sitten numero 2, Pum Pum. Tulee kaiken kaikkiaan 45. 45 pistettä. Ja sitten numero 3, Posket hehkuu ja haitari soi. Paljonko sille annamme? 31. 31 pistettä. Ja kappaleelle numero 4, Myyty mies. Tulee kaiken kaikkiaan 51. 51 pistettä. Ja kappale numero 5, Neidon ryöstö. Tulee kaiken kaikkiaan 50. 50 pistettä. Kappaleelle numero 6, Joiku. Kolmekymmentä seitsemän pistettä sai Joiku, ja sitten... Ruska. Tulee 49. 49. Ja sitten Kan. Tulee 42. Ja viimeisenä numero 9, Tillsammans med barn. Kaiken kaikkiaan 30. Ja tässä olivat Turun pisteet. Kiitoksia. Me siirrymme takaisin Pasilaan. Kiitoksia Turulle. Ja 30 oli siis tämä viimeinen pistemäärä. Voimme taululta todeta, että kolmanneksi tässä kilpailussa on tullut sävelmä Ruska. Toiseksi on tullut Mustalaiskaravaani. Ja tämänkertainen voittaja on Pum Pum. Ja senhän tekijöistä jo olemme maininneet, että Fredi on säveltäjä, Veksi Salmi on sanoittaja ja Antti Hyvärinen sovittaja ja fanfaarit. No niin, onneksi olkoon vaan koko joukolle tässä. Kaikki tietävät jo, että täytyy ryhmittyä sitten tuohon taakse esittämään sitä sävelmää vielä kerran, mutta saako Fredi sentään onnitella? Kiitoksia. Esitetään nyt tavallinen kysymys sitten, että luuletko, että tämä pärjää paremmin kuin se kappale, jota viimeksi edustit? Katsotaan. En sano mitään. Hyvin varovaisesti ilmaistiin täällä näitä tunteita. Joka tapauksessa hyvin paljon koko joukolle onnea, ja pannaan vaan tämä kappale vielä kerran soimaan. Onkohan tämä, Anneli, mahdollisesti sinun maikki? Sen Euroviisu, pom pom pom. No niin, kiitoksia vaan. Nyt kadullemme, pom pom pom. Selvä. Huomoja, ei patukoita, pom pom. Joo, tämä pieni PR-temppu. Onko tämä, Anneli, sinun mikrofonissa? Taitaa olla jostain viitonen. Hieno juttu. Pistetään käymään vielä kerran. Oletko ollut oot sinäkin? Menneet on menneitä haittaa, ei roihuva rakkaus kaiken sellaisen mielestä meen. Hyllyvasten hyllyä pum pum, siinä sitä jotakin on. Hyllyvasten hyllyä pum pum,
ja näin. Myllylasten myllyä pum pum. Siinä sitä jotakin on, ai ai ai. Mulle sä sinkosit sieluni sykkivän kipinän. Lähtesi kosketus synnytti tänne näin kipinän. Leikkiä tahdon me kaksin, näin näin, missä ja milloin me ollaan, ihan vain selvinkin päin. Pyllylasten pyllyä pum pum, siinä sitä jotakin on, ai ai ai. Pyllylasten pyllyä pum pum, kuumat väret aikaisin sain, niin se sain. Leikkimieli arjen vie harmaan, tahdot varmaan tanssia näin. Pyllylasten pyllyä pum pum, siinä sitä jotakin on, ai ai ai. Pyllylasten pyllyä pum pum, siinä sitä jotakin on. Ja nyt sitten vaan kovasti onnen potkuja tälle joukolle sinne Haagiin. Kiitoksia iloisiin huomiin ja näkemiin. Yhdistämme nyt Finlandia-taloon. Seuraamme suoraa lähetystä Eurovision tämänvuotisten laulukilpailujen Suomen karsinnasta. Juontajana toimii Alpo Halinen, kapellimestarina Ossi Runne ja TV-ohjaajana Vesa Nuotio. Ohjelma on TV1:n viihdetoimituksen tuotantoa. Tämä on yhteislähetys radion rinnakkaisohjelman kanssa, jossa se on kuultavissa myös stereofonisena.